Huomenta. Nyt on vappupäivä, lauantai. Mulla on ihan hirveen nälkä. Mä odotan aamupalaa. Ukkeli treenaa. Siis tosi kivaa. Ukkeli lähti kävelylle. Sitten se soitti äsken, että täällä menee näitä vanhoja autoja. Siis täällä Sastamalan teillä. Mä luulin, ettei niitä mene nytten enää. Mutta niitä meneekin tuolla. Ja mä rupesin nyt meikkaamaan pitkästä aikaa. Mä oon puoleen vuoteen meikannut. Mä haluan laittaa vähän meikkiä. No, why? Miksi minä en tiennyt tästä mitään? No, hello! Nyt on tehty tämmönen vappumeikki. Siis meikattu mä en niinku tunnista itse itseäni, koska mä en oo meikannut tosiaan marraskuun jälkeen. Eli sit on aikaa monta kuukautta. Ihan outoa. Mut vähän jotain on nyt laitettu, niin tulee vähän vappufiilistää. Niin, ja pallo on täällä paidan alla piilossa. Ai, mulla on tämmönen. Tää on muuten mun yhdeltä kaverit lainassa, mun pitää palauttaa tää huivi. Sitten on tämmöset leobardikorvikset. Ja mammafarkut. Ja vois laittaa nää maiharit, jotka on nyt samaa sävyä noitten kaikkien leobardijuttujen kanssa. Eli se mätsää. Nyt on haettu 12 pötköä lakua. Mä haluan maistaa tuota mansikkahommelia, kun se kerran. Tää näyttää muuten joltain johdolta. Siis tuolta, tiedäkö? Niin, Porvoon lakun tommonen uggeli täällä on paikallisen kaupan pihassa myymässä, ja paikkakunta on siis Sastamala. Me tultiin käymään täällä paikallisella kirpparilla katsomassa, jos löytyisi babylle jotain pientä vaatetta tai muuta. Tai muille lapsille, ei oo väliä. Justus. Mä pongasin just Instagramista, että mun kaimani Uino-Aino, eli Aino, on saanut babyinsä tänään aamuyöllä. Mä oon jännittänyt tosi kauan, koska se syntyy. Mä oon seurannut Ainoa jo monta vuotta. Joten onneksi alkoon! Hyvää vappua! Onpa muuten yllättävän hyvä nyt. Tää on tosi kylmää. Minkä nimistä tää oli? Joku, en muista. Siis tämä on täysin alkoholiton 0% kuohuviini S-Marketista ostettu. Ja on siis yllättävän hyvän makuinen. Tämmönen kuiva. Joo, tykkään. Tykkään enemmän tästä kuin limpparista. Siis tää on parempaa kuin ne murkkulimpparit. Ai, että lasikin menee ihan huuruun, kun tää on niin kylmää. No. Joo, mennään. Joo, nyt on sunnuntai. Me ollaan täällä pirteänä kuin peipposet. Osa teistä varmaan makaa krapulassa sängyn pohjalla. Hehe. Mä varasin tori.fi:stä olkkariin uuden olkkarin pöydän, tai siis vanhan uuden 40. Semmonen valkoinen pyöreä kaksitasoinen, mitä me ollaan etitty tässä jo jonkun aikaa, eli löytyi tosi edullisesti hyväkuntoinen pöytä. Mä lähdetään hakemaan sitä Nokialta. Ja sitten ehkä vahingossa menemme Ikeaan. Välikommentti, mä en kestä, toi lapsi potkii mua suoraan tonne virtsalaukkoon, ja mulla on, se potkii suoraan mua tonne ihan alas. Ja mulle tulee pissahätä. Mutta en mene käymään nytten. En mene käymään pissalla. Kyllä mä veikkaan, että me otetaan tämä.
Siis tänne mahtuu tosi hyvin pyyhkeet. Mm. Joo. Otetaan tämä tumma. Sitten tiedot ylös. Oi, oi, oi. Primes. Lasi, musta lasi, mitä nämä tarkoittaa? Svart. Peilimies. Tää etenee hyvin tää IKEA-reissu. Mä niinku mennään yksi huone kerrallaansa ja sit mun pitää hetkeksi aikaa pysähtyä lepään. Oh, ei pysty käveleen koko matka. Sängyn pohja voidaan säätää kohdalle eri korkeudella. Meinaisin kun se on vauva, niin se saa olla niinku korkeamman. Missä? Täällä on se kauhean korkealle. Ai ei se kauhean korkealle tuu. Saisi olla meillä ihan näin, kun... Kyllä se on aika korkeus, se on sen patjaa näin. Noniin. Stressaa, niin sä vedät ne hillot sinne. Nää näyttää ihan hyvillä. Joo. Koukkuihin voi ripustaa avaimia ja muita pikkutavaroita. Ei tässä oo koukkuja. Hmm. Eiku tossa! Mut joo, noikin lipsut ei palvele meitä. Tarttis olla hyllyt ja sitten koukut. Ei, ei, ei. Siis me tarvittais tohon lipasto yläpuolelle tämmönen systeemi, mihin sais avaimet ja jotain tärkeitä tavaroita laitettua. Etsitään. Sitten mennään hakemaan kaabi. Ah. Mitä? Ei, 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 ei. Et sano. Mä en suostu. Mä en suostu tähän, että mulle käy aina näin. Oi jumala. Ei vaan ihan paska kuokulma. Pakko tätä käteen. Nyt seuraa avautuminen. Me löydettiin todella kivan näköinen kaappi. Ja sit kun me mennään sitä hakeen varastosta, niin ne oli loppuun myyty kaikki. Joka värissä. Ja sit kävi kysyys myyjältä, niin hän sanoi, että ensi torstaina aikaisintaan olisi saatavilla Tampereen IKEAssa. Nyt ottaa päähän, sieltä ei tuu edes kuljetuksena niitä, eli on pakko tulla käymään täällä uudestaan. Näkyy. Naava. Näkyy, joo. Tänne. Käy. En mä saa puhua, kun mun puhuu. Käytiin tuossa S-Marketissa pikaruokaostoksille. Mun tuli ihan hirveä nälkä, niin vasti tämmösen tuutin sitten ruuaksi. Nähä murisee ja on ihan hirveä vessahätä. Mutta jatketaan matkaa kotiin ihan yhden. IKEAsta ei tarttunut siis paljon mitään mukaan. Muutama tyynyliina vain. Sit laseja. Ja sitten torkkupeitot, tämmöset vähän ohuemmat. Ja leivontaa varten kulho. Ja sit hedelmiä varten tämmönen. Mikä tää? Pamppu. Mitä tää on? En tiiä. Niin sitä varten tommonen kulho, eli kun sitä kaappia nyt siellä ei ollut, niin ostokset jäi aika nirkkosiksi. Mä vaikka oli mennyt, loppu sulle. Joo. Tähän pieni. Aha. Voit katsoa sitten tämän reitin, joka tuli. Jee. Yeah. Yeah. Moikka. Kotona taas. Siis toi oli kyllä ihan... Aika
Ei ollut siis kauhean kivaa käydä Ikeassa käppäilmässä. Meillä on vaan pakko käydä niitä huoneita läpi, koska me ei tiedetty yhtään millaisia noit lipastoja siellä on. Niin mä halusin nähdä niinku siellä paikan päällä niitä, että tulee varmasti semmonen mieluisa. Mutta mä jouduin pysähtyä siellä ihan siis muutaman minuutin välein istumaan hetkeksi. Liitoskipuja alkoi tulla aika pian sen jälkeen, kun mentiin sinne. Mun särki selkää, mun sattui jalkoihin ja pakaroihin. Joten ei ollut sillä kauhean mieluisaa käydä. No mutta sitä lipastoa, mikä me halutaan, ei ollut siellä. Se oli loppuun myyty. Eli niin, en tiedä. Jotain täytyy keksiä. Harmittaa tosi paljon. Koska sen takia lähdettiin käymään ylipäätään Ikeassa tänään sunnuntaina, että saataisiin se lipasto mukaan, ja sitten me ei saatukaan. No, ei voi mitään. Ja tänään on tosiaan, mulla aina sunnuntaina tulee aina raskausviikko täyteen, eli siis nyt on 23 plus 0 ja huomenna alkaa sitten raskausviikko 24. Tuntuu ihan älyttömän hurjalta pelkästään jo ajatuksen tasolla, mutta me ollaan itse asiassa tänään aika paljon tuossa matkalla, kun ajeltiin Ikea ja tultiin takaisin sieltä, niin puhuttiin siitä Nikon kanssa, että siis, että apua, että meille on tulossa vauva ja siihen ei ole edes kauhean pitkä aika enää sit loppuviimeksi, että se tulee se elokuu kuitenkin tosi pian. Niin, no, mutta, siellähän göllii. Mä rupean tekemään jotain iltapalaa ja sit me asettaudutaan katsomaan Big Brotheria, kun se alkaa tänään. BB on yksi mun lemppari reality-ohjelmista. Niin sitä katsellaan ja voisi vähän herkkujakin ehkä syödä. Jees. Mutta tää oli tämmönen viikonloppu. En kuvannut ihan koko aikaa ihan kaikkea, mutta kuitenkin vähän sieltä täältä. Kiitos taas, kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!